Mettän poika, kirjoittanut Unto Matinlompolo. Väyläkirjat 2020 on sen kustantanut. Airolla murteella kirjoittaminen on taitolaji. Se poikkeaa olennaisesti murteiden käytöstä romaanin tai novellin repliikeissä, koska koko kirja pitää kirjoittaa murteella. Kenties tunnetuin murrekirjailija Suomessa on H.J. Nortamo, joka kirjoitti muiden tekstien ohella puolenkymmentä murrekirjaa Rauman murteella 1900-luvun alussa. Ihmisten suhde murteeseen on hyvin henkilökohtainen ja tarkka. Helposti aletaan kinastella julkisuudessa siitä, onko kirjassa käytetty murre varmasti oikeaa. Yksimielisyyteen murteesta on vaikea päästä. Pohjoisessa kenties tunnetuin murteella kirjoittavista kirjailijoista on Pellon Matinlompolossa lapsuutensa ja nuoruutensa elänyt Unto Matinlompolo. Häneltä ilmestyi vuonna 2027 murrekirja nimeltään Mettän poika. Viime vuonna 70 vuotta täyttänyt Matinlompolo teki pitkän päivätyön sosiaalityöntekijänä. Tuossa työssä hän joutuu kirjoittamaan paljon asiatekstiä ja hän myös avusti useita sosiaalialan lehtiä kolumnistina ja artikkeleina. Matinlompolon Metsänpojassa on yhteensä 15 tarinaa, jotka on jaettu 6 osastoon. Ajallisesti niissä liikutaan 1950-luvulta 1980-luvulle ja maantieteellisesti Pellosta Pomokairan kautta Saariselälle ja Kessiin. Nuorena miehenä Matinlompolo työskenteli metsäntutkimuslaitoksella eli Metlassa tutkimusapulaisena. Yhdessä työkaverinsa Kalkon kanssa Unto keräsi tutkimusnäytteitä kesällä ja talvella muun muassa luppoa vanhoista kuusikoista. Välillä tutkittiin Saariselällä kämppien kuntoa ja niiden ympäristön kulunutta maaperää. Usein reissut olivat yksitoikkoista vaeltamista ja tavaroiden kantamista. Ne poikkesivat tavallisten vaeltajien reissusta siinä, että Kalkon ja Unton reput tulivat reissuun loppua kohti raskaammiksi näytteiden takia, kun taas vaeltajilla turisteilla kevyemmiksi, kun varatut sapuskat tuli syödyksi. Vaikka Metlan työreissut ovat yksitoikkoista työtä hienoissa maisemissa, saattoi niillä sattua erikoisia tapauksia. Kerran Unto oli loukannut itsensä ja saanut lääkäriltä Dolorin nimistä voimakasta särkylääkettä. Kun hän väsyneenä ennen nukkumista otti lääkettä, hän alkoi nähdä näköjä tai ainakin kuullut tarinat tulivat voimakkaina uniin. Unto kertoo, kuinka hän näki hyvin selvästi, miten sota-aikainen partisaanijoukko oli tulilla lähellä heidän yöpymispaikkaansa. Kun he aamulla Kalkon kanssa jatkoivat matkaa, törmäsivät he oikeasti Unton kertoman unen paikkaan. Myöhemmin he Kalkon kanssa hieman pyörähtivät. Sanoi Kalkko, että otappa Dolorinia, niin alkavat paikat selvitä. Unto itse uskoo kivun ja lääketokkunan yhdistelmään. Kyseessä oli joka tapauksessa outo juttu. Liikuttavimmat tarinat on viimeisessä osastossa, jonka tarinoissa kuolema on mukana koskettavasti. Tarinassa Mettän huoku raskaasti kerrotaan Unton tutun koulukaverin hukkumisesta ja hänen hautajaisistaan. Paavo oli pudonnut Lankojärven jäihin syksyisellä luistelureissullaan. Paavo oli taistellut avannossa pitkään, mutta ohuen jään takia apuun ei päästy ja hän hukkui. Onneksi hänen kaksoisveljensä Arvo pääsi ylös ja pelastui. Matinlompolo kuvaa kaikkien kyläläisten surua lämmöllä. Yhteisen surun kokemus on jäänyt kirjailijan mieleen voimakkaana, vaikka 10 vuosien kuluessa se onkin hieman alempi. Tarinassa Pauli settää kaipaan.
Tädin mies Pauli kuolee yllättäen alle 50-vuotiaana sydänkohtaukseen. Unton täti sattui juuri tuolloin olemaan Oulussa sairaalassa ja talon työt jouduttiin jakamaan lähitalojen ihmisten kesken. Unto muistelee Pauli-setänsä valoisena ja iloisena ihmisenä, vaikka hän oli jalkansa loukannut sotainvaliidi. Vielä unessakin vuosia hautajaisten jälkeen Unto näki Paulin nauravana ja iloisena ihmisenä, vaikka tämän heinät olivat märäntyneet seipäille märkien seipäiden takia. Joitakin lukijoita Unto Mätinlompolon tarinoiden murteiset paikan nimet voivat haitata, kun ei ole aivan varma, missä päin kulloinkin liikutaan. Paikat eivät mielestäni ole niin tärkeitä kuin tarinoiden lämmin tunnelma. Kirjailija pystyy eläytymään tarinoihinsa niin uskottavasti, että nirsompikin lukija vakuuttuu. Outo murre voi tarjota omat haasteensa, mutta juuri mukavan tunnelman takia niihin kannattaa tutustua. Kirjakammissa 2020 kirjoitti Juha Pikkarainen. Kiitos.